Kilpailu alkaa nyt. Spede show, show, show. Spede show, show. Spede show, show, show. Spede show, show. Jee, Jorma. Jee, Jorma. Jee. Joopa joo. This is humor. This is humor. Ehkä. Missä päin sä muuten asut? Onko semmonenkin paikka olemassa? No, mikäpä se, niin kyllä se mulle sopii. Ja jäpäkäpäduu! Huhhuh. No niin, päivää. Hei, muistathan mitä sovittiin? En mä tiedä, pystyykö mä tähän. Elää puhu sohopaa, kuule. Sä pystyt tähän. Nyt on niitä, nyt en voi siis millään hillitä. No, vähän roiskuu. Huhhuh. No niin, nyt pitkän tauon jälkeen mä taas tämän teen. Sua anteeksi. Saat. Se on niin kiva. Okei. Pertti Pasanen. Spede. Pertti Pasanen. Spede. Ehkä. Sinä pelailet täällä nyt Spede-pelejä, niinkö? Nytpä se ei käydäkään mitään kauppaa. Nyt pelataan kuule mies miestä vastaan ja mies naista vastaan tässä. Oho, nyt tuli jännä. Okei, ei se nauta muu kuin yrittää. Musta! No en hemmetissä vaihda. Musta! No paljon, mitä nyt vaihtaa? 4000 markkaa ja naama umpeen ja ole hyvä ja kiitos. Kyllä mä oon tyhmä mies. Eikö se ole kiva tuntea tämmöisiä tyhmiä ihmisiä? Mitä? Sinä olet ilon pilaaja. Hiljaa! Virallinen valvoja antaa mulle piiskaa. Pertti Pasanen. Spede. Pertti Pasanen. Spede. Ehkä. Kas niin. Kas niin, nyt on 10 peliä saatu rähmittyä läpi. Oikein hyvä. Erinomaista. Niin se on niinku plus minus nolla. Thank you.